Jerelainen ottelu Tutoa vastaan takana ja siitä tuli voitto varsinaisella peliajalla 2-1 ja sitten vielä voittomaalilaukauksilla 2-1. Minkälainen yhteenveto pelistä? Ei mitään. Mun mielestä oli vauhtia ainakin riitti pelissä. Että tosi tasasta vääntöä ja kummatkin aika tarkkaavasti mun mielestä pelasi. Ja ei, se jää oli mun mielestä vähän huono taas, että kiekko vähän pomppi, siltä se varmaan tänne katsomoonkin näytti, mutta tosi tasainen vääntö, jos voinut kääntyä ihan kummalle vaan mun mielestä. Alkaako toi oma joukkueen pelaaminen jo vaikuttamaan vähän siltä, että voisi jo kohta sarja aloittaa? Joo, kyllä se mun mielestä jääkiekolta näyttää jo, että kyllä me ollaan koko ajan päivä päivältä valmiimpia vaan tuohon sarjan avaukseen, että viikko vielä aikaa ja laitetaan hommat pakettiin ja sitten ensi keskiviikko startataan. Tänään sulle tuli pari maalia ensin tuossa varsinaisella peliajalla voittomaali, kerros vähän siitä. No ei mitään, Leiska laittoi kiekon lapaa ja mä runttasin siitä, en tiedä mistä meni, mutta maali päin, niin sattu menee, oli ihan kiva. Ja sitten vielä voittomaalilaukauksillakin tuli hieno osuma, entäs siitä? Joo, kokeilin ensimmäistä kertaa, että onneksi meni. No huomenna sitten heti seuraava ottelu. Tämä on varmaan ihan hyvää tässä harjoituskaudellakin jo vetää tämmöiset back-to-back-pelit. Joo, tosiaan. Että me ollaan pelattu nyt vain yksi peli viikossa, että ei ole saanut sitä kuormaa näistä peleistä vielä. Että se on hyvä nyt vetää pari matsia putkea tosissaan, että niitä tulee tosi paljon tuossa kaudella. Että katsotaan, miten se jalka liikkuu. Ja kyllähän se huomenna liikkuu vielä, että ei mitään. Minkälaisia ennakko-odotuksia on pelitoista? Ei mitään, se on muistaakseni semmoinen tosi niin kuin luisteleva joukko ja niin kuin tekee paljon hommia, että veikkaan, että aika lailla samanlainen peli kuin tänään, että tosi päästä päähän ja mekin tykätään vauhista, niin kyllä mä luulen, että siitä tulee taas kova vääntö. Jees, kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä huomiseen peliin. Jees, kiitos.